Box Life on lyhyt ensimmäisen persoonan seikkailupeli, joka sisältää Metroidvania-elementtejä. Pelissä on avoin alue, josta kuitenkin aukeavat vain tietyt osat kerrallaan. Päästäkseen pelialueen muihin osiin, pelaajan tulee etsiä itselleen lisää taitoja, kuten tulipallojen ampuminen ja lentokyky. Kartta on avoin vain siinä mielessä, että se ei pakota pelaajaa liikkumaan putkea pitkin. Alueet aukeavat ensimmäisellä pelikerralla tietyssä järjestyksessä, sillä taidotkin tulevat aina tietyssä kohtaa peliä. Tavoitteena pelissä on kerätä 4 palloa ja viedä ne pelin alussa oleville alustoille. Box Life on melkoisen tiukka paketti. Peli ei sisällä ainuttakaan vihollista eikä mitään ylimääräistä. Pelialue tutkitaan Metroidvania henkisesti taitojen ja salaisuuksien keräämisen tarkoituksessa. Kontrollit ovat hyvät ja peliin on kiteytetty hyvin yksinkertaiseen pakettiin kaikki tutkimispelille olennainen. Taidot ovat tarpeelliset pelin läpäisyyn ja niiden kanssa voidaan etsiä myös salaisuuksia, joka on pelissä sivuava tavoite. Suorittajille niiden kerääminen kasvattaa pelin ikää jonkin verran. Kun pelin on kerran läpäissyt, voi uuden pelin aloittaa kaikilla taidoilla, jolloin voi keskittyä salaisuuksien etsimiseen. Box Life on todellakin lyhyt peli, sillä sen läpäiseminen ensikertalaiselta vie noin 15-20 minuuttia. Peli ei sisällä muita aivopähkinöitä kuin jäälaattojen taktisen sulattamisen, jotta pelaaja pääsee eteenpäin. Salaisuuksien kerääminen kasvattaa ikää hieman. Lyhyydestä huolimatta peli on hyvin saavuttanut tavoitellut Metroidvania-elementit ja yksittäisenä kokemuksena peli onkin suositeltava. Pelin pohjalle olisi mielestäni mahdollista rakentaa pitempi peli, sillä pelin olennaiset asiat on toteutettu laadukkaasti.